Super Street Bike, Henri Kolehmainen numero 99. Mikä meininki? Meininki on ihan hyvä. Tässä pikkuhiljaa aletaan olemaan valmiita kauden toiseen, meidän osalta toiseen osakilpailuun, eli Nitronatseihin. Ja ollaan tosiaan ihan Suomessa Alastarossa ja EDRS Pro Nordic Motorcykle-sarjaa ajetaan, eli Pohjoismaiden mestaruussarja. Eli autoillahan tämä kyseinen kilpailu, niin tämä on Euroopan mestaruuskilpailu. Mitäs sitten siis pyörillä tämä on pelkästään Pohjoismaiden mestaruuskilpailu plus jotain vierailijoita, niinkö? Joo, siis tämä on tosiaan se Pro Nordic, eli ajetaan Pohjoismaiden mestaruudesta käytännössä. Osaottajia tällä hetkellä on niin Ruotsista ja Norjasta ja Tanskasta ja muutama brittikin on siellä seassa. No okei, miten tämä sun Hayabusa poikkeaa käytännössä tuollaista niin katupelistä? No, selvimmät asiat tietysti on se, että se on pidempi, paljon matalampi, ahdettu. Nämä on varmaan ne suurimmat ulkoiset muutokset. Jos ajatellaan sellaista, että jollain on tällainen Hayabusa ja se tuo kadulla vähän jollain lastuvirityksellä siihen ajelee, niin paljon sellaisessa vakio-Hayabusassa on voimaa? Vakio-Hayabusassa taitaa olla vähän alle 200 heppaa. Ja tässä on? No vähän reilu 700. Ja tää on takapyörältä? Joo, totta kai rengasta. Eihän me muuta käytetäkään. Okei. Sulla käsittääkseni Tierpissä meni ihan kohtuullisen hyvin. Ja, niin kuin vehkeet pelasi ja kulki ja kauan odotettu ensimmäinen osakilpailuvoitto tuli, niin minkälaisia aikoja sä oot noin suurin piirtein ajanut ja minkälaisia tavoitteita sulla nyt on tässä? No tällä hetkellä ennätys tuli Tierpissä finaalivedossa 7.33 ja 315 päätyy. Se alkaa olemaan siellä. Vielä siitä 10 pari pitäisi saada pois. Minkälaisia renkaita käytännössä ajatte? Ihan dotti hyväksytty katurengas periaatteessa. Että se on tavallaan luokan suolaa just se, että katurengas, ei baarissa ja akseliväli on rajattu tähän, mitä nämä nyt on 1700 vähän yli. No tätä pyörää kun kattelee tässä, niin täältähän löytyy siis, tuolla on joku tuollainen pädi ja johtoa menee sinne sun tänne ja muuta sellaisia asioita, niin kerro vähän tämän pyörän ohjauksesta ja sähköistä. Joo, meillä on Vipekin i88 moottoriohjaus, joka hoitaa kaiken niin kuin moottoriin liittyvät asiat, tiedonkeruun kaiken, yksi purkki ja sitten ahtopaineohjaukseen meillä on erillinen AMS2-tonninen, mutta muuta on kaikki. Kaikki hoidetaan Vipekillä, kaikki muu. Okei, mitäs tällainen kilpapyörä, niin se, että on tuossa viivalla kunnossa, niin mitä tämä käytännössä säädetään? No se käytännössä tehdään jarrupenkissä, me käytetään LV Racingia Taivassalossa ja siellä ajellaan kaikki kaasualueet läpi ja kaikki tarkistetaan, että kaikki toimii ja sitten voidaan ajaa vähän tehoakin, jos halutaan. Sitten jos puhutaan vähän näistä tällaista kisaviikonlopusta, niin milloin käytännössä alkaa tällaiseen kisaviikonloppuun tai kisoihin valmistautuminen ja mitä se käytännössä tarkoittaa? No me käytännössä aloitetaan yleensä edellisten kisojen jälkeen. Tsekataan, jos on mennyt jotain rikki, tsekataan kaikki, tehdään huollot pyörään. Mahdollisesti katsotaan laakerit moottorista, vaihdellaan tarpeen tulla. Tämmöiset meille perusasiat käydään läpi siinä vaiheessa. Sitten alkaa se kisaviikonloppu. No tässä tapauksessa nämä nitrot alkaa silleen, että paikalle tullaan keskiviikkona, niin siinä vaiheessa kun leiri on pystytetty ja pyörät otettu ulos, niin mitä siinä vaiheessa sitten käytännössä tehdään? No se menee vähän siihen, että katsellaan vielä, jos on pyörissä jotain tarkasteltavaa, tarkastellaan niitä, kokeillaan, toimiiko kaikki systeemit, käytellään vähän mahdollisesti ja sitten yleensä vaan vähän jäähän niin kuin venailemaan, että päästään ajamaan. Siinä vaiheessa, kun on lähdetty sinne line-upiin ja se ensimmäinen veto on vedetty ja palataan tänne varikolle, niin mitä käytännössä sitten siinä kohtaa, mitä sitten tehdään? No siinä vaiheessa käydään logit läpi vedosta, että mitä on tapahtunut, mitä on tehdään, tarviiko säätää jotakin, säädetään jos tarvii. Katsotaan vaan niin kaikki hommat läpi, että kaikki on toiminut niin kuin kuuluu. Sitten eletään sellaisessa haavemaailmassa sunnuntai-aamua ja ollaan päästy sinne pudotuskisoihin, niin mitä siinä vaiheessa sitten? Mikä on silloin pelin henki? No, pelin henki on tulostaa ulos siinä vaiheessa. Et silloin ajetaan heads upina ja häviää ja tippuu. Voittaja menee jatkoon. No sä mainitsit tuossa sen treenin mahdollisuuden puutteen, niin olisiko onko tällainen kisaviikonloppu optimaalinen tällaisen
projektin tai tällaista projektia silmällä pitää, vai olisiko siinä niin kuin, olisiko parempi, jos olisi esimerkiksi niin kuin enemmän treenimahdollisuuksia? No totta kai olisi mahdollisuus, jos olisi mahdollista treenata enemmän, niin ainahan se olisi parempi. Siis niin kuin, toi niin kuin ajoaika, mitä me päästään vetämään, tämä on varmaan niin kuin ainut SM-laji, missä treenataan kisoissa. Okei, ja se sitten näkyy siinä työmäärässä, mitä tehdään niin kuin käytännössä tää varikolla ja mitä tehdään niiden vetojen välissä. Kyllä, se näkyy nimenomaan just siinä. Että se vaatii, ne on aika tiukkoja päiviä kuitenkin. Okei. Mä toivotan erittäin tuottoisaa ja anteliasta viikonloppua. Nyt tosiaan eletään tätä torstai-iltaa tässä ja huomenna puolen päivän jälkeen ollaan tuolla line-upissa ja otetaan sitten vähän lisää juttua tästä, että miten tää homma menee ja palataan sitä asiaan. Joo, eli kuten näette, niin keli on huono, jotenka kisat peruttiin. Eli kävi siis ihan normaalisti, että alkoi aurinko paistamaan sen jälkeen, kun ilmoittivat, että ei ajella enää. Ja eka yksi rundi pudotuksia päästiin ajamaan ja molemmat mentiin jatkoon Vesmun kanssa sieltä. Siitä ei paljon muuta jäänyt kerrottavaa. 7-4 ja mulle ja 303 päätyi, että vähän se parani. Mutta ei nyt ihan kuitenkaan siellä vielä minnekä haluttaisiin päästä. Mutta eipä siinä muuta. Jatketaan sitten Norjasta 3 viikon päästä ja näillä mennään. And short in English. Henrik Olemainen, SSP 99. We're now in Alastaro, and this is the Nordic Championship of the bikes. And what's your feeling after Tierp? Very good. I think we did good there, and let's see what happens here. Okay, so what's your feeling with the bike and with the track here? Is everything okay? I think everything is okay now, and we just have to hope that the weather is good, and then we see. So the track is good and the weather is good, and then we can expect very good times. Yes.